Oikein mahtavaa syyskuista torstaita. Täällä on Althi. Nyt monelta kiireeltä ne viimein kerkisin tänne videon työstelemään. Ja aihe on semmoinen, mistä tavallaan tuli tavallaan viitattua jo tuossa jo vähän aikaa sitten, kun reagoin tuohon Yle Radio Ykkösen radio-ohjelmaan, jossa käsiteltiin sitä, että kuinka Neuvostoliitto olisikin yltänyt ekana kuun pinnalle ennen Yhdysvaltoja, että siis olisi kävellyt kosmonauttia astronautin sijaan ensimmäiseen ja niin edelleen. Niin nyt tällä kertaa otan tämmöisen vähän pikkasen samantyyppisessä aiheessa, mutta ei lähdetä ihan kuun pinnalle asti, vaan nyt puhutaan enemmän tällaista avaruussukkulatoiminnasta. Ja kaikki nyt tietää se, että näillä yhdysvaltalaisilla oli 80-luvun lopun alusta aina 2010-luvun alkuun avaruussukkulla toimintaa. Ja tässäkin kuvassa näette, että no, tässä näkyykin neuvostoliittolainen viritelmä, niin ja sukkulat oli myöskin Jenkkilässä hyvin samannäköisiä. Niin että jos lähdetään sitä liikenteeseen, että kun tässä näette artikkelin niin kuin Buran nimisestä avaruussukkulasta, mielenkiintoisesti nimetty, kun venäjäksi tarkoittaa lumimyrskyä Buran. Nyt ei puhuta siis tästä, ei puhuta mistään moottorikelkasta tai Burana lääkkeestä. No, ne on eri tuotteita ne. Mutta jos kun tässä katsotaan tämän Buran sukkulan tätä historiaa, joku kuinka kerran oli vahva pyrkimys siihen, että juuri tuon Yhdysvaltain teeman mukaisesti, niin teeman mukaisesti niin koitettiin saada neuvostoliittolaiselle omaa vastaavaa systeemiä. Ja sitten kun huomataan se, että kuinka sitten Neuvostoliitto koitti sitten varsin 80-luvulla pistää oikein kunnolla haisemaan, kun tässäkin lukee, että Buran ohjelma oli Neuvostoliiton avaruushistorian suurin ja kallein, että ei edes kuuhun tähtääminen ollut niin kallista puuhaa ja suurellista kuin tämä. No, sen kyllä ymmärtää, kun tässäkin näkyy tämä, että minkälaisia suunnitelmia oli laitettiin oikein Buran sukkulaani niin Antonov kuljetuskoneen selkään ilmailunäyttelyssä Pariisissa vuonna 1989. Sitten huomataan mielenkiintoisia systeemejä siihen, ja no, en nyt ole mikään tekniikko enkä avaruustieteilijä, mutta kuten huomaatte, niin tämän Buran raketin nämä ominaisuudet oli kyllä hyvinkin massiivisia ja tälleen. Mutta jos miettii sitä, että miten sitten milloin sitä käytettiin, milloin tämä Buran ihan oikeasti toteutuneen historian mukaan niin saatiin lentoon, niin tässä lukee, että maaliskuun puolivälissä 88 laitettiin tämä Buran sukkula miehittämättömällä systeemillä tuonne maan kiertoradalle, kahdesti kierrettiin ja palattiin tuonne Baikonurin kosmonaudille. Ja tuon Baikonurhan sijaitsee tuolla nykyisen Kazakstanin tasavallan alueella. Ja tässäkin on tällaisia mielenkiintoisia jossitteluja, josta muuten mennään ihan hetken päästä eteenpäin, kun luetaan, että Buranilla piti muun muassa tehdä lentoja Mir-avaruusasemalle. Buran SO-telakointimoduuli, jolla Buranin piti liittyä Mir-avaruusasemaan, korjattiin sellaiseksi, että NASAn sukkula pystyi telakoitumaan Mir-avaruusaseman kanssa. Projektin rahoitus lopetettiin ensilannon jälkeen, jolloin kaksi sukkulaa oli rakenteilla. Kyllä, eli vahvoja suunnitelmia neuvostoliittolaisella oli, mutta sitten se niin kuin homma niin sanotusti vähän niin kuin suli kuin auringonvalossa jäätely. Mutta jos lähdetään pohtimaan sitä, että kun täälläkin myöskin hyvin sanotaan täällä tietolaatikossa, että yhteenvedossa, että ensimmäinen lento jäi viimeiseksi, niin tästä päähdäänkin hyvä aasinsilta semmoisen jos sitten on, että mitäpä jos ei olisikaan jäänyt viimeiseksi, kun tiedetään se, että tällä Buranilla oli vahvoja
suunnitelmia mennä tänne, tehdä lentoja tänne Mir-avaruusasemalle. Ja ne, jotka jonnet ei muista, niin Mir-avaruusasema tarkoitti tätä. Tämä oli vähän niin kuin nykyisen kansainvälisen avaruusaseman, eli ISS edeltäjä tietyllä tapaa, mutta tietenkin tämä Mir oli selvästi neuvostoliittolais-venäläinen systeemi. Aina vähän niin kuin kasarin puolivälistä, ysärin puolivälistä, noin 10 vuoden välillä. Ja, eli tuollaiselle paikalle olisi sitten suunniteltiin juuri tätä telakoitumista tällä Buran sukkulalla. Ja telakointi tarkoittaa siis kansankielellä vähän niin kuin liitosta. Eli että kun vaikka tässä tapauksessa tämmöinen sukkula oli sitten ollut peräti tämä Buran, tai sitten oli nämä Yhdysvaltain avaruussukkulat, josta näkyy myöskin materiaalia täällä sivustolla, tämän tähtitieteellisen yhdistyksen URSAN sivuilla. Tässäkin lukee kuvaa materiaalilta vuodelta 1996, kuinka avaruussukkula Atlantis kävi tuolla Mir-avaruusasemalla, ja tuossa näkyy, että mitä se telakoituminen on, että tuollaista suunnitelmaa Buranilla oli kanssa hyvin vahvasti. Ja no, voisi ajatella näinkin, että jos tämä Buran sukkula oltaisiin saatu ilmaan myöskin ihan miehitettynä lentosysteemillä, eli toisin sanoen olisi ollut näitä, että olisi ollut näitä kosmonautteja Buranin kyydissä, ja sitten oltaisiin ennen kaikkea tuonne Mir-asemalle sitten lennelty maan kiertoradalla, niin se ei tietenkään olisi, sitä ei tietenkään ei olisi estänyt Neuvostoliiton hajoaminen vuonna 1991, koska tietenkin tämä Mirhän oli sitten vuoteen 1996 asti, eli sitten se oli Neuvostoliiton päivinä tai Neuvostoliiton päivien jälkeen vielä sitten käytössä nykyisen Venäjän federaation alaisuudessa tuolla maapallon kiertoradalla. Että jos joku kerran miettii, että kun katsoo tätäkin, että kuinka tämä Mir oli hyvin kallis projekti noin 10 vuoden ajalle ja kaikenlaista hienoa ja suurta tuolla tapahtui, tai kaikenlaista jännää, ennen kaikkea tieteellisessä mielessä jännää tapahtuilla Mirillä, niin ei sitä olisi Neuvostoliiton hajoaminen vuonna 1996, kun se ihan oikeastikaan ei sitä hidastanut pahemmin. Ei, että myöskin tämän Buran ohjelman kautta ei olisi myöskin niin voinut sille jatkoa tulla, vaikka sitten Neuvostoliitto olisi sitten joulukuun lopulla 1991 niin lakannut olemasta. Että kyllä mä uskon, että kun Venäjällä pystyttiin pitämään silloin 90-luvun myllerryksissä puolivälissä, niin tämä Mir-asema tulla, vähän niin kuin todellakin sananmukaisesti vähän niin kuin pystyssä tai oikeastaan ilmassa. Hyvin, hyvin jännä homma. Niin ihan samalla lailla myös tälle Buranille olisi voinut käydä. Voi käydä näin, että voisi sanoa näin, että vähän kuin tämän Buran nimeäkin mukailen, että ei olisi 90-luvun puolivälin Venäjän yhteiskunnan lumimyrskyt noin kuvannollisesti ei olisi estäneet Buranin lähettämistä avaruuteen joko miehittämättömänä tai miehitettynä, että siellä olisi ollut kosmonautteja, eikä siis tarkoita vain venäläisiä kosmonautteja, vaan myöskin muistakin maista. Oltaisiin lennätetty ihmisiä Buranilla tuonne Mirille päin, koska ihan oikeastikin toteutuneen historian mukaan 80-luvulla niin Neuvostoliitto lähetti tietenkin näillä perinteisimmillä sojuusavaruusrakenteilla muittikin maiden kansalaisia avaruuteen, eikä siis vain oman maansa kansalaisia. Että toisin sanoen, niin tämän Neuvostoliiton niin Neuvostoliiton niin tota näihin systeemeihin, näihin tämän Neuvostoliiton hajoamiseen ei olisi, tai se hajoaminen ei olisi hidastanut käytännössä tämän Buran ohjelman kehittämistä, jos sille vaan oltaisiin annettu jatkoa annettu, ja nimenomaan kun tässäkin lukee, että
että sitten projektin rahoitus lopetettiin ensilennon jälkeen, jolloin kaksi sukkulaa oli rakenteilla. Eli kyllä mä sitten uskon, että jos sitä rahoitusta oltaisiin jatkettu, eli Neuvostoliiton kontekstissa tarkoitettu, että ruplia olisi tullut tuonne vähän niin kuin laariin, Buran ohjelman kohdalla, niin kyllä ihan sata varmasti niin olisi sitten saatu hommat jatkumaan ja saatu ihmisiä ilmojen teille kirjaimellisesti aina tuonne Mir-avaruusasemalle asti. Kun kerran tämä Mir-avaruusohjelma oli, tämä avaruusasema oli pystyssä Venäjän federaationkin päivinä, niin kyllä ihan sata varmasti myöskin Buran sukkula olisi vastaavanlaista jatkuvuutta kokenut sen hyvin vahvasti. Että kun sitten, että kyllä sitten, ja se on muuten mielenkiintoista ajatella, että minkälaista, kun 90-luvulla ihan oikeastikin Yhdysvallat ja silloinen Venäjä, tai siis nykyinen Venäjä harjoitti vahvaa kansainvälistä yhteistyötä tuolla Mir-avaruusasemalla astronauttien ja kosmonauttien kesken. Ja vaikka sitten tietenkin Venäjän kontekstissa tultiin sojuusraketeilla ja sitten näillä avaruussukkulalla tultiin USA:sta päin, ja sitten olisi mielenkiintoista ajatella, että olisi ollut vähän kuin sukkula vastaan sukkula tyyppinen systeemi. Se olisi ollut varmasti mielenkiintoista nähdä juuri vaikka tossakin näkyvä avaruussukkula tuolla Mir-asemalla ja sitten toi oikealla näkyvä Buran sukkula samassa asemassa, niin se olisi ollut varmasti hienoa nähtävää sitten ihan valokuvissakin, vaikka juuri tämän tyyppisessä valokuvassa, että toisessa, että on siinä, no en nyt ole mikä tekniikko, ei tämmöinen, mutta no, ehkä jollakin kikkakolmosella ehkä tuohon olisi saatu kaksi sukkulaa mahtumaan jollakin ilveellä. Tosi vaatinut vähän melkoisia teknisiä kommervenkkejä, mutta olisi ollut komea näkyy, vaikka tämmöisessä kuvassa, tässäkin kuvassa olisi ollut yhden sijasta kaksi sukkulaa, niin oi, se olisi ollut hyvin mielenkiintoista nähdä ja tuonut omaa vahvaa lisäväriä tuon 90-luvun puolenvälin tämmöiseen vähän optimistisempaan ja rauhanomaisempaan rinnakkaiseloon USA ja Venäjän välillä, kun tuossa ihan oikeasti toteutuneen historian mukaan 90-luvulla, niin jopa sen ajan Skifi-tuotannoissa, kun vaikka Stargate-tv-sarja tai Armageddon ja Deep Impact-elokuvat, niin niissä Yhdysvallat ja Venäjä on paljon säysiä missä väleissä keskenään. Niin. Ja sitten kun ihan oikeastikin ihan todellisen elämän puolella, niin tuolla Mirillä oli hyvin vahva yhteishenki. No toki avaruusasemilla on aina tärkeää olla hyvä yhteishenki, riippumatta mitä maapallon puolella tapahtuu. Mutta kumminkin se tietysti vahvasti heijastui 90-luvulla tuolla Mir-avaruusasemalla se, että jenkit ja venäläiset tuli hyvin toimeen keskenään ja sitä hyvää toimivuutta oli myöskin maan päällä. Että on hyvin mielenkiintoista juuri ajatella, että miten sitten tämä mieleasema, niin minkälaista siellä mieleasemalla olisi sitä voinut olla, jos siellä olisi ollut vaikka, no esimerkiksi vaikka tuossakin kuvassa näkyvä avaruussukkula Atlantis olisi ollut tuolla ja sitten toisessa päässä olisi ollut Buran sukkula, niin voi mahdoton. Se olisi kyllä, niin siinä on, se olisi komeata materiaalia ollut kyllä 90-luvun ihmisille ihmeteltäväksi ja niin jos olisi tämänkin ajan ihmisille. Mutta näin yleisesti sanoen, niin, että jos tämä Buran avaruussukkulaohjelma olisi lähtenyt neuvostoliittolaisilla käyntiin tuossa kasarin lopulla oikein kunnolla, eikä ensimmäinen lento ei olisikaan jäänyt viimeiseksi, no vähän samalla tavalla kuin Titanic-laivalla eka matka oli viimeinen, no okei, vähän puoliasiaton rinnastus, mutta ymmärrätte pointin, että sitten olisi tullut nimenomaan huomattavasti enemmän lentoja ja enemmän maapallon kiertämisiä, niin kyllä tuo aivan kaikki tuo, millä oli olemassa jo vakaat suunnitelmat, mutta sitten rahoituspuoli stoppasi koko homman, niin että kun kerran oikeastikin toteutuneen historian mukaan tämä Mir-avaruusasema pysyi tuolla avaruuden vähän niin kuin painottomuudessa,
vaikka sitten maapallon puolella, ennen kaikkea Venäjällä oli kaikenlaista myllerrystä ja sekasortoa ja salamurhia ja kaikkea ikävää, niin kuitenkin toi Venäjän onnistu pitää tuommoinenkin massiivinen avaruusasema pystyssä ja on oikeastikin toteutuneen historian mukaan, niin kyllä sitten tämmöinen Buran sukkulakin olisi voinut mahtua sinne ylläpidon piiriin. Mä olen siitä enemmän kuin satavarma. Että kyllä tämmöinen, kyllä se olisi venäläisiltä onnistunut 90-luvun myllerryksissä pitää sekä Mir-asema että Buran sukkula toiminnassa. Että mä en epäile hetkeäkään, että kyllä venäläisillä olisi ehkä voinut mahdollisuuksia siihen voinut tulla. Näin mä sen vakasti uskon. Ja tällaista jälleen kerran oltiin avaruuden puolella olevaa materiaalia tuli käsiteltyä tässä tekeleessä uusimmassani. Että mielenkiintoinen jos sitten on aihe, että minkälaista kaikkea tämä Buran sukkula olisi voinut tuoda vain niin omana lisänään vaikka Neuvostoliiton ja Yhdysvaltojen ja myöhemmin Yhdysvaltojen ja Venäjän väliseen vähän niin kuin avaruusalan yhteistyöhön, kun olisi ollut neuvostoliittolaisillakin tai sitten myöhemmin venäläisillä ton kyseisen amerikkalaisen sukkulan kaltainen oma sukkulansa. Sitä kelpaa kyllä pohdiskella ja jossitella todellakin. Ja näin allekirjoittanut eikä Alathi sai tämän uusimman videon, missä tekeleensä vihdoin ja viimein työstettyä, kun tässä on ollut kaiken maailman kiireitä pelkästään tällä viikolla. Olin toissa päivänä radiojuontohommissa tuolla Lohjalla päin ja tälleen, mutta sitten nyt vihdoin ja viimein kerkesin työstelemään systeemiä ja lisäksi, jos mietit, että minkä takia mä näytän ja istun eri lailla kuin vaikka viime kerralla, niin tuossa maanantaina mä sain täällä kotipuolessa, vähän niin kuin tuolla oli roskisten vieressä, oli jätetty tämmöinen ihan ehjä ja hyväkuntoinen jakkara. Mulla oli semmoinen rahi oli käytössä pitkään, mutta se meni niin huonoon kuntoon, että oli pakko heittää roskiksi ja tätä jakkaraa paikalle. Joo, että tämmöinen oikein hieno jakkara. Oikein hyvä. Ja, mutta sitten lisäksi mä heti mainitsen, kun tässä on kovia kiireitä ollut tässä jo alkusyksystä ja no ne kiireet vähän tässä jatkuukin ja sikäli, että ensi viikolla, sanon heti, että ensi viikolla varsinkin alkuviikosta ei ole tiedossa tämän tyyppistä vähän pidempää tekelettä, jossa itse höpöttelen täällä yksinäinen kaikenlaista jonninjoutavaa ja välillä ja asiaakin. Kun mä tuossa alkuviikosta maanantai keskiviikkovälin olen Itä-Suomessa maakuntamatkalla välillä Lappeenranta Mikkeli iskäni kanssa olen siellä reissun päällä, mutta jos siellä jonkinlainen hyvä paikka löytyy jossittelulla, niin ehkä sitten tämän mun kännykän avulla laitan sitten ehkä YouTube Short tekelettä tulemaan. Se olisi mielenkiintoista siellä Itä-Suomessa päin jossitella, jos vain jonkinlainen hyvä niin sanotusti slotti löytyy ja inspiraatiota syntyy täällä korvien välisellä alueella. Mutta joka tapauksessa, että oli tässä, vaikka tässä meitsillä eli Alathilla on kaikenlaisia kiireitä tässä, ollut tässä alkusyksystä ja on jatkossakin tässä syyskuun puolella, niin joka tapauksessa tulee näitä juttuja, että on näitä suunnitelmia tietenkin mulla ja kun tosikin vähän sitten muuta kysyttiin, että onko tulossa niin kinnaslampi kuunneleminen jatkoa, niin on tässä jo jonkin vähän suunnitelmaa syntynyt täällä korvien välisellä alueella. Kyllä. Mutta eipä mulla tämän enempää, että kiitoksia hyvin paljon mukana olostanne ja olkaa ihmeessä ja jatkossakin mukana. Tuli sitten tässä pelkästään tämän kuukauden aikana millaista materiaalia tahansa mun, eli Althin tuottamana. Juu, se on.
Moro moro. Moro moro. Ja moro moro. Ja nauttikaa ihmeessä syksyn lämmöstä, kun sitä vielä olemassa ylipäätään on. Näin. Althi kiittää ja stop.